Kun ihmiset ajattelevat avaruuden dramaattisimpia ilmiöitä, he päätyvät lähes aina mustan aukon äärelle ja syystäkin, sillä ne ovat käsittämättömän vaikuttavia. Hillitön gravitaatio, joka imaisee jopa valon mukaansa. Se on yksinkertaisesti hämmästyttävää. Mutta neutronitähdet ansaitsevat paljon enemmän huomiota, sillä nekin syntyvät massiivisen tähden kuollessa, mutta niillä ei ole aivan tarpeeksi massaa romahtaakseen mustaksi aukoksi. Ne jättävät jälkeensä jotain konkreettista fyysistä, jota voidaan todella tutkia. Siinä missä mustakko on pelkkä pohjaton kuilu, neutronitähti on outo ja ihmeellinen kohde, jota voidaan havainnoida, tarkkailla ja mitata todellisilla laitteilla. Ja kun sitä katsoo, edessä jotain niin järisyttävää, että fysiikkamme ei vielä täysin pysty sitä selittämään. Neutronitähtien käsittämätön voima. Yksi universumin kiehtovimmista kysymyksistä on, mitä energia oikeastaan on. Tähän voidaan sukeltaa hyvin syvälle. Monille tuttu ajatus on, että energia kuluu kun jotain kiihdytetään, vaikkapa kun heitetään softball-pallo. Se vaatii kemiallista energiaa lihaksistasi. Tai voidaan puhua potentiaalienergiasta. Esine mäen huipulla on valmis vyörymään alas maan gravitaatiokentässä. Sitä kutsutaan potentiaalienergiaksi. Mutta on myös energia, joka on sisäänrakennettuna itse aineeseen. Erityisen hämmästyttävää on se, että energia ja valo on eräänlaista puhdasta energiaa, ja me-aine, joka koostuu protoneista, neutroneista ja elektroneista, vaikuttavat täysin erilaisilta. Ne näyttävät hahmottavan universumin aivan eri tavoin, mikä on yksi modernin fysiikan kiehtovimmista ja häiritsevimmistä tosiasioista. Ajatellaanpa ajatusta, että energia ja massa ovat pohjimmiltaan sama asia. Että massa on energian tiivistynyt, varastoitunut muoto. Tämä tarkoittaa, että niiden välillä voidaan liikkua edestakaisin energiasta massaksi ja takaisin. Tämä on Einsteinin kuuluisa yhtälö, E vastaa mc toiseen. Missä tahansa massassa piilee vastaava määrä energiaa ja ne ovat pohjimmiltaan sama asia. Universumi ei näytä tekevän suurta eroa massan ja energian välille. Kunhan määrä pysyy samana, se voi esiintyä kummassa muodossa tahansa. Otetaan muutama esimerkki. Ydinreaktiossa, kuten ydinfuusiossa, muutetaan pieni määrä massaa puhtaaksi energiaksi. Ydinfuusio törmäyttää hiukkasia yhteen muodostaen suurempia atomeja ja prosessissa vapautuu energiaa. Pieni määrä massaa häviää, mutta energiaa syntyy. Sama toimii myös toiseen suuntaan. Hiukkaskiihdyttimessä hiukkasten törmäykset tuottavat valtavia määriä energiaa. Kun energia on tarpeeksi, siitä voi syntyä uusia hiukkasia tyhjästä ja juuri näin löydetään uusia hiukkasia. Mitä korkeammille energiatasoille kiihdyttimessä päästään, sitä enemmän universumi voi ilmentää tuon energian massana. Se vaatii valtavasti energiaa, E vastaa mc toiseen, energia on massa kerrottuna valonnopeuden neliöllä. Se on huikea määrä, mutta energia ja massa ovat käytännössä sama asia. Yksi tapa, jolla universumi toteuttaa tätä, on ilmiö nimeltä virtuaalihiukkaset. Jos avaruudessa on energiaa, ajan ja tilan omaa energiaa, tuo energia voi muuttua suoraan massaksi. Se synnyttää niin kutsuttuja virtuaalisia hiukkaspareja, kuten elektronin ja sen antimateriavastin positronin. Nämä kaksi hiukkasta räjähtävät kirjaimellisesti olemassaoloon tyhjästä, koska ympärillä on tarpeeksi energiaa ja lähes aina ne välittömästi tuhoavat toisensa. Aine ja antiaine törmäävät ja muuttuvat takaisin puhtaaksi energiaksi. Ja tätä tapahtuu kaikkialla ympärilläsi juuri nyt. Kaikkialla avaruudessa nämä pienet virtuaalihiukkaset syntyvät ja romahtavat yhteen jatkuvasti. Kaikkein hämmästyttävintä tapahtuu silloin, kun nämä hiukkaset erotetaan toisistaan. Yksi esimerkki löytyy neutronitähtien ympäriltä. Neutronitähti voi synnyttää valtavan energiasäteen magneettisistaan navoistaan, kun virtuaalihiukkaset luodaan ja kiihdytetään magneettikentän avulla. Yhtäkkiä syntyy energiaa, jota ei aiemmin ollut pelkästään virtuaalihiukkasten ansiosta. Mitä voimakkaampi magneettikenttä, sitä enemmän energiaa ja sitä enemmän näitä virtuaalisia hiukkaspareja syntyy. Ja mitä enemmän energiaa on, sitä enemmän virtuaalihiukkasia ilmaantuu, kunnes avaruus itsessään alkaa käyttäytyä kuin sillä olisi massa. Näiden virtuaalihiukkasten tiheys neutronitähden välittömässä läheisyydessä, jopa täysin tyhjässä avaruudessa, olisi noin 3-kertainen raudan tiheyteen verrattuna. Se on käsittämätöntä. Energia ja massa ovat siis pohjimmiltaan sama asia. Ne ovat saman kolikon kaksi puolta, jotka voivat muuttua toisikseen, eikä universumi tee niiden välillä mitään eroa. Mutta miksi neutronitähteä kutsutaan juuri neutronitähdeksi? Yksinkertaistaen, atomissa on protoneita ja neutroneita ytimessä, ja elektronit kiertävät ydintä kauempana. Hämmästyttävää kyllä, neutronitähden gravitaatio on niin järisyttävän voimakas, että se pakottaa elektronit suoraan ytimeen.
Kun elektroni ja protoni puristetaan yhteen, toinen negatiivisesti varautunut, toinen positiivisesti, syntyy neutroni. Neutronitähti koostuu pääasiassa neutroneista ja sillä on atomyydinten tiheys, mutta se on noin 16 kilometriä leveä. Se on kuin yksi valtava atomyydin 16 kilometriä halkaisijaltaan. Käsittämätöntä. Ja koska muodostumiseen liittyy niin massiivinen romahdus, niin sanottu liikemäärämomentin säilymyslaki astuu kuvaan. Jos jokin pyörii ja tähdet todellakin pyörivät ja se romahtaa kasaan, pyörimisnopeus kasvaa räjähdysmäisesti. Klassinen esimerkki on taitoluistelija. Kädet levällä hän pyörii rauhallisesti, mutta vetäessään kädet vartaloa vasten hän kiihtyy silmänräpäyksessä. Täsmälleen sama ilmiö tapahtuu neutronitähdissä. Mutta tässä tapauksessa 16 kilometriä leveä pallo pyörii 500 kertaa sekunnissa. Se on yksistään jo täysin mielenpuhaltavaa jotain noin valtavaa pyörimässä noin häikäisevällä nopeudella. Neutronitähdet ovat viime aikoina nousseet keskeiseen rooliin selittämään jotain täysin käsittämätöntä, ilmiötä, jolle meillä ei ollut minkäänlaista selitystä. Ne olivat äärimmäisen mysteerisiä. Jotkut tutkijat alkoivat jopa epäillä, että kyseessä saattoi olla signaali kehittyneeltä avaruussivilisaatiolta. Puhutaan nopeista radiopurkauksista. Ne ovat olleet otsikoissa jo useamman vuoden ajan ja syystä. Näissä salaperäisissä radiopurkauksissa piilee niin valtava määrä energiaa, että tiede ei kyennyt selittämään niitä millään tunnetulla tavalla. Radioteleskoopit havaitsivat purkauksien kestävän vain millisekunnin 1/1000 sekunnista. Mutta tuona lyhyenä hetkenä vapautui energiaa saman verran kuin aurinko tuottaa kokonaisessa viikossa. Signaaleja saapui joka puolelta taivasta ja tiedeyhteisö yritti kuumeisesti selvittää, mistä ihmeestä oli kyse. Miten niin valtava energiamäärä voisi purkautua noin lyhyessä ajassa noin tiiviissä paketissa? Kilpa selityksen löytämiseksi alkoi. Onneksi käytössämme on huipputeknologia. Maapallon kiertoradalla on useita korkean energian teleskooppeja, jotka mittaavat röntgen- ja gammasäteilyä, kaikkein energisintä valoa, jota syntyy vain miljoonien tai miljardien asteen lämpötiloissa. Ja sitten tapahtui läpimurto. Purkauksien lähteet alkoivat paikantua ja ne osoittivat suoraan neutronitähtiin. Neutronitähdet ovat todennäköisesti näiden salaperäisten purkauksien takana. Tarkkaa mekanismia ei vielä täysin tunneta, mutta teoria muistuttaa hämmästyttävästi maanjäristystä. Maankuoressa tapahtuu siirtymiä, jotka lähettävät aaltoja läpi koko planeetan. Juuri näiden aaltojen avulla tiedämme, millainen maapallon sisus on, sulasta metalliitimestä kiinteään ytimeen, vaikka kukaan ei ole koskaan nähnyt sitä omin silmin. Sama ilmiö saattaa toistua neutronitähdissä, mutta aivan käsittämättömässä mittakaavassa. Kuvittele pallo, joka koostuu pelkistä neutroneista. Uskomaton tiheys. Uskomaton lämpötila. Tutkijat uskovat, että näiden tähtien pinnalla on ohut, kiteinen neutronikuori ja sen alla virtaa puhdas neutroninesteen meri. Tiedämme tämän, koska pyörivät neutronitähdet heilahtelevat ajoittain kuin vesipallo. Ja jos kuvittelet seisovasi tuon kuoren pinnalla, et seisoisit kauan. Painovoima olisi niin musertavaa, että se sajottaisi sinut alkeishiukkasiksi silmänräpäyksessä. Jos kuoressa olisi halkeama ja tapahtuisi jonkinlainen maanjäristys, se lähettäisi puristusaaltoja neutronitähden läpi ja vapauttaisi valtavia energiamääriä hetkessä, kun kuori järjestyy uudelleen. Paras selityksemme näille hämmästyttävän mystisille nopean radiopurskahduksen ilmiöille on tällä hetkellä neutronitähtien maanjäristykset. Aivan kuten maanjäristykset ovat opettaneet meille valtavasti maan sisuksista, tutkimme nyt näitä signaaleja tarkasti. Jopa 1/1000 sekunnin mittaisesta signaalista voidaan purkaa rakenne ja yrittää selvittää, mitä neutronitähden sisällä todella tapahtuu. Neutronitähdet ovat todellisia kosmisia hirviöitä. Toisin kuin mustat aukot, ne ovat näkyviä. Niiden pinnat voidaan havaita ja säteily kartoittaa tarkasti. Kun puhutaan universumin mystisimmistä kohteista, jotka silti ovat mitattavissa, neutronitähdet ovat ehdottomasti tutkimisen arvoisia. Lähimmätkin neutronitähdet sijaitsevat satojen tai tuhansien valovuosien päässä meistä. Onneksi ne eivät siis aiheuta meille minkäänlaista vaaraa. Mutta kuinka lähelle niitä voisi oikeasti päästä ennen kuin säteily tuhoaisi sinut täysin? Einsteinin kuuluisa kaava E on yhtä kuin MC toiseen kertoo, että energia on yhtä kuin massa kerrottuna valonnopeuden neliöillä. Käytännössä tämä tarkoittaa, että pienessäkin massassa piilee järisyttävä määrä energiaa. Japaniin pudotetut ydinpommit muuttivat energiaksi vain noin 10 sentin kolikolle mahtuvan massan. Pelkästään pikkusormessasi on energiaa useiden ydinaseiden verran. Mutta kaava toimii myös toiseen suuntaan. Valtava energiamäärä alkaa käyttäytyä kuin massa. Tämä tapahtuu niin sanottujen virtuaalihiukkasten kautta.
Kun pieneen tilaan tiivistyy riittävästi energiaa, universumi alkaa luoda hiukkasia, joiden massa vastaa tuota energiaa. Näin hiukkaskiihdyttimemme toimivat. Siksi voidaan löytää uusia hiukkasia. Kun kaksi kultaydintä törmää toisiinsa, törmäyksessä vapautuu niin valtavasti energiaa, että siitä syntyy uusia hiukkasia. Neutronitähdet tekevät jotain samankaltaista luonnollisesti. Niiden magneettikentät ovat biljoonakertaisesti voimakkaampia kuin tavallinen jääkaapin magneetti. Pelkkä magneettikenttä repisi tavallisen aineen kappaleiksi. Neutronitähden ympärillä on niin valtava määrä magneettista energiaa, että avaruuden tyhjiö itse alkaa synnyttää virtuaalihiukkasia. Tämä tieto puhaltaa mielen täysin. Mitä tapahtuu, kun olet töissä NASAlla ja poikkeat satunnaisesti kollegoidesi luennolle? Siellä kerrottiin, että neutronitähden välittömässä läheisyydessä avaruuden tyhjiö, paikka, jossa ei normaalisti ole yhtään hiukkasta, on 3 kertaa puhdasta rautaa tiheämpää. Pelkästään sen magneettikentän energian synnyttämät virtuaalihiukkaset tekevät tyhjöstä rautaa raskaampaa. Millaista olisi lentää jonkin ympärillä, jossa avaruus itsessään on 3 kertaa rautaa tiheämpää? Miltä se näyttäisi? Olisi häkellyttävää nähdä neutronitähti turvallisen välimatkan päästä, vaikka kukaan ei tarkalleen tiedä, mikä se turvallinen välimatka edes on. Kyse on niin valtavasta energiamäärästä, että jopa tyhjä avaruus muuttuu rautaa massiivisemmaksi. Ja nämä ovat todellisia. Ne ovat taivaalla juuri tänä yönä. Et voi niitä nähdä, koska ne ovat himeitä pieniä kaukana. Mutta kaikkialla ympärillämme syöksyy näiden kosmisten hirviöiden lähettämää voimakasta säteilyä. Aurinkollakin on tämä suuri energeettisten hiukkasten virta. Se oli suhteellisen tuore löytö. Vasta ensimmäisten satelliittien laukaisun jälkeen 1950-1960-luvuilla havaittiin, että avaruudessa on valtavia määriä hiukkasia. Eugene Parker oli mies, joka käytännössä ennusti aurinkotuulen ja selvitti sen toimintamekanismin. Hänen kunniakseen on nimetty Parker Solar Probe-luotain, joka kiertää tällä hetkellä aurinkoa lähempänä kuin mikään ihmisen rakentama laite koskaan aiemmin. Tavallisesti avaruusalukset nimetään ihmisten mukaan vasta heidän kuolemansa jälkeen. Parker oli kuitenkin elossa 94-vuotias luotaimen laukaisupäivänä. Parempaakaan nimeä olisi ollut mahdotonta keksiä. Tutkimme nyt juuri sitä, mistä nämä energeettiset hiukkaset syntyvät ja miten ne kiihtyvät auringosta poispäin. Puhumme elektroneista, protoneista, jopa heliumin ytimen kokoisista hiukkasista, jotka singahtavat aurinkokuntamme halki jopa 1,5 miljoonan kilometrin tuntivauhdilla. Tällä rajulla hiukkasvirtauksella on dramaattisia seurauksia. Se riisti Marsista ilmakehän ja muutti sen kylmäksi kuolleeksi erämaaksi. Se muutti Venuksesta helvetillisen höyrykattilan ja puhalsi pois kevyet molekyylit, kuten veden, jäljelle jäi vain hiilidioksidia ja rikkihappoa. Jopa Plutolta, aurinkokuntamme laidalla, aurinkotuuli haihduttaa tonneja ilmakehää päivittäin. Maa selviytyy tästä tuhosta vain vahvan magneettikenttänsä ansiosta. Maapallon sisällä virtaava sulametalli luo eräänlaisen magneettisen suojakuplan, joka torjuu aurinkotuulen. Mutta jonain päivänä aurinko puhaltaa silti ilmakehämme lopullisesti pois. Planeetat muuttuvat jatkuvasti. Aurinkotuulen ymmärtäminen on elintärkeää, sillä sen avulla voimme hahmottaa avaruuden olosuhteet paremmin kuin koskaan ennen. Normaaliolosuhteissa aurinkotuulen säteily on tasolla, jonka ihminen sietää varsin helposti jopa avaruudessa tai kuun pinnalla. Salaliittoteoreetikot kysyvät usein, kuinka Apollon lennot olivat ylipäätään mahdollisia avaruuden valtavan säteilyn vuoksi. Totuus on hätkähdyttävä, meillä oli tuuri puolellamme. Tavallisena päivänä aurinkotuulen säteilytaso on ihmiselle täysin hallittavissa. Todellinen vaara piilee aurinkomyrskyissä, äärimmäisen väkivaltaisissa purkauksissa, joita kutsutaan koronan massapurkauksiksi. Auringon ulompi ilmakehä, korona, syöksee valtavan määrän hiukkasia kerralla avaruuteen. Jos tällainen jättimäinen purkaus osuu suojaamattomien astronauttien suuntaan, seuraukset voivat olla tappavia. Säteilyannos voi nousta hengenvaaralliseksi. Tämä on asia, joka on otettava vakavasti. Ja käy ilmi, että Apollo-missioidenkin välillä tapahtui aurinkoilmiöitä, jotka olisivat voineet tuhota astronautit, jos he olisivat silloin olleet kuun pinnalla. Juuri tämä tekee matkoista kuuhun ja Marsiin niin haastavaa ihmisten suojaaminen säteilyltä. Suojautuminen ei kuitenkaan ole mahdotonta. Riittävä vesimäärä toimisi erinomaisena säteilysuojana, esimerkiksi vesisäiliö avaruusaluksessa tarjoaisi turvallisen suojan. Ongelma on massan määrä, sillä vettä tarvittaisiin paljon. Kuun pinnalla taas jo noin 3 metrin syvyinen tunneli kallion sisässä antaisi riittävän suojan. Mutta se vaatii kaivauskalustoa kuuhun, mikä on oma valtava haasteensa. Entä kun 2 massiivista tähteä kiertää toisiaan lähellä?
Molemmilla on oma tähtituulensa, joka on pohjimmiltaan sama ilmiö kuin aurinkotuuli, mutta paljon voimakkaampi. Tutkimuksessa tarkastellut tähdet ovat jopa 20–50 kertaa aurinkoa massiivisempia, ja niiden tuulet ovat uskomattoman voimakkaita. Kun nämä tuulet törmäävät, sähkö- ja magneettikentät kietoutuvat yhteen, hiukkaset iskevät toisiaan vastaan ja syntyy äärimmäisen kuuma alue, jota kutsutaan shokkiaalloksi. Tämä törmäysrintama säteilee valtavia määriä lämpöä ja energiaa. Yksi tämän hetken suurimmista haasteista on se, voidaanko väkivaltaisia aurinkomyrskyjä ennustaa etukäteen, erityisesti kun astronautteja suunnitellaan lähetettäväksi takaisin kuuhun. Vastaus on myönteinen ja monella tavalla. Tällä hetkellä avaruudessa toimii useita erikoistuneita luotaimia, kuten Parker Solar Probe sekä eurooppalainen Solar Orbiter, jotka kiertävät aurinkoa ja tarkkailevat sen toimintaa. Lisäksi maan ja auringon välillä on muita valvontaluotaimia, jotka auttavat meitä valmistautumaan tuleviin myrskyihin. Kun aurinko syöksee ulos valtavan määrän varautuneita suurienergisiä hiukkasia, ne osuvat eri satelliitteihin, jotka mittaavat niiden nopeuden ja energiamäärän. Yleensä esimerkiksi kuuhun matkustettaessa maapallolla on noin vuorokausi tai ehkä 2 varoitusaikaa. Astronauteille voidaan siis ilmoittaa, että jotain on tulossa ja kaikkien on hakeuduttava suojaan, kunhan sopiva suoja on saatavilla. Mutta voidaanko tapahtuma ennustaa ennen kuin se todella iskee? Tämä on tietenkin yksi maailmanlaajuisista suurimmista tavoitteista tieteenalalla, jota kutsutaan heliofysiikaksi. Helio tarkoittaa aurinkoa, ja heliofyysikot ovat juuri niitä tiedemiehiä, jotka tutkivat aurinkoa erikoistuneesti. Aurinko on hämmästyttävä magneettinen ihme. Magneettikentän synnyttävät liikkuvat varaukset. Ajatellaan vaikkapa liikkuvaa metallia moottorissa, joka synnyttää magneettikentän. Aurinko koostuu lähes kokonaan vedystä, mutta sen pinta on niin kuuma, että kaasu on ionisoitunut. Tämä tarkoittaa, että energiaa on niin valtavasti, että elektroneilla, jotka normaalisti kiertävät atomin ydintä, on tarpeeksi energiaa paeta kokonaan. Jäljelle jää 2 varautunutta hiukkasta, elektroni ja protoni. Magneettikenttä voi taivuttaa kaikkea, millä on sähkövaraus. Siksi auringossa näkyvät upeat silmukat ja kauniit muodot ovat äärimmäisen kuumaa, sähköisesti varautunutta kaasua, joka seuraa auringon magneettikenttää. Tätä ainetta kutsutaan plasmaksi, vaikka nimi saattaa ensin kuulostaa hämmentävältä. Auringon magneettikentän muodon voi periaatteessa nähdä, mutta se on kaoottinen ja uskomattoman monimutkainen. Nämä upeat magneettienergian silmukat seuraavat kenttää hallitsemattomasti. Miten siis ennustaa, milloin jokin näistä silmukoista repeytyy auki ja syöksee ainetta avaruuteen luoden massiivisen purkauksen? Olemme kehittyneet siinä, mutta emme vieläkään ymmärrä sitä täysin. Jotain näin perustavanlaatuista omasta tähdestämme on yhä arvoitus. Milloin seuraava todella voimakas myrsky iskee? Emme pysty ennustamaan sitä tunnin tarkkuudella. Voimme sanoa, että tietty aktiivinen alue näyttää siltä, että saattaa tuottaa jotain, mutta mitään ei voida taata. Tämä muistuttaa vuotta 2012, jolloin maailmalla levisi hullu teoria majojen apokalypsistä. Väitettiin, että majojen kalenterin syklin päättyminen merkitsisi jonkin katastrofaalisen tapahtuman alkua. Puhelimia tuli jatkuvasti. Ihmiset soittivat ja kysyivät, pitäisikö heidän lopettaa lemmikkinsä, jotta ne eivät joutuisi kärsimään. Joku jopa kysyi vakavissaan, pitäisikö heidän eutanasioida lemmikkinsä. Toiset halusivat tietää, loppuuko maailma ensi kuussa. Vastaus oli selvä. Jos maailma todella loppuisi ensi kuussa, ei kukaan istuisi toimistossa vastaamassa puheluihin. Ihmisille kerrottiin toistuvasti, ettei ollut mitään syytä huoleen. Tähtitieteellisesti ei tapahtunut mitään epätavallista. Aurinko oli tuolloin luonnollisessa aktiivisessa vaiheessaan. Noin 11 vuoden välein aurinko kiihtyy erittäin aktiiviseksi ja rauhoittuu sitten jälleen. Tämä näkyy kauniisti revontulissa, jotka syntyvät, kun varautuneet hiukkaset tunkeutuvat ilmakehäämme ja luovat häikäisevän valoshown napa-alueen taivaalle. Meille se näkyy käytännössä vain revontulina. Todellisuudessa kyseessä oli valtava koronaalinen massapurkaus, sellainen, joka olisi voinut olla tuhoisaa maapallon sähköverkoille. Se ei olisi vahingoittanut ihmisiä, eläimiä tai kasveja, mutta se olisi syöttänyt valtavan sähkövirran magneettikenttäämme ja todennäköisesti kaatanut suuren osan maailman sähköverkoista. Vahingot olisivat olleet katastrofaaliset. Mutta tällä kertaa kävi tuuri, purkaus tapahtui auringon toisella puolella, poissa maapallon näkökentästä. Siellä aurinkokunnassa oli satelliitteja, jotka saivat täyden osuman tästä massiivisesta hiukkaspurkauksesta. Pystyimme havainnoimaan tapahtunutta, seuraamaan sitä ja analysoimaan kaiken. Ja helpottuneena totesimme onneksi. Aurinko pyörii, mutta se ei pyöri yhtenäisenä kappaleena.
Päiväntasa ja pyörii nopeammin kuin navat. Aurinko ei ole kiinteä, se vääntää ja kiertää itseään jatkuvasti. Keskimäärin aurinko tekee yhden kierroksen noin 29 päivässä. Emme siis koskaan voi olla täysin varmoja. Jokin aktiivinen alue saattaa olla juuri purkautumaisillaan, ja sitten se pyörähtää pois näkyvistämme, jolloin olemme turvassa. Tai jotain voi tulla auringon toiselta puolelta täysin varoittamatta. Avaruussään seuraaminen on täynnä hämmästyttävää monimutkaisuutta. Tuulet ja myrskyt, mutta tässä tapauksessa hiukkastuulia ja magneettisia myrskyjä, magneettista kaaosta auringon pinnalla. On häkellyttävää ajatella, että tuo lempeltä vaikuttava tähtemme on todellisuudessa äärimmäisen dramaattinen ja arvaamaton.